Moi, mä oon Elina. Me ollaan nyt täällä Elimäen Raussilassa Kouvolan lähellä. Mä oon tällä kaudella mukana Follow Farmerissa ja tää on mun esittelyjakso. Tervetuloa mukaan! Valkeisen Elina täältä Elimäen Raussilasta. Meillä on tällainen tavanomainen kasvinviljelytila. 160 hehtaaria on viljelyssä nyt tälle kasvukaudelle. Viljelyssä meillä on syysvehnää, kevätvehnää, mallasohraa, hernettä, kauraa ja nyt päättyy muutamat maanparannusnurmet tänä syksynä päätetään ne, niin siihen tilalle olisi tarkoitus syysrypsirapsia kylvää. Ja sitten on tietysti monimuotoisuuspeltoja. On vähän auringonkukkapeltoa ja muuta sellaista kukkapeltoa. Mä oon viides sukupolvi tässä tilalla. Meillä on ensi vuonna on juhlavuosi, kun me ollaan oltu tässä paikalla, tai meidän suku on ollut tässä paikalla niin 15 vuotta. Ja meillä oli sukupolvenvaihdos, eli mun yrittäjäura alkoi tuossa 2015. Talvet olen töissä ProAgrialla kasvintuotannon asiantuntijana. Siellä mua erityisesti kiinnostaa kannattavuus ja maan kasvukunto ja niistä mä juttelen paljon viljelijöiden kanssa. Ja sieltä saa niistä keskusteluista sit tietysti myös tarpeaa omalla tilalla. Meillä on aika perinteinen viljelytekniikka. Et jonkun verran syksyllä tehdään noita muokkauksia, kevytmuokkauksia, mutta se tehdään sen mukaan, että joko viljelykierron mukaan, että joku kasvi vaatii sitä muokkausta, tai sitten jos on jotain maanparannusaineita käytetty, esimerkiksi nyt viime syksynä jonkun verran kalkittiin peltoja, niin sitten ne kaikki oli kevytmuokattuja. Ja sitten perinteinen äestys ja kylvö siihen. Mun viljelyfilosofia on all in. Joka vuoteen lähdetään all in. Tehdään kaikkemme, että saataisiin sieltä pellolta mahdollisimman paljon satoa, koska se on niin ratkaisevassa tekijässä siinä, että mikä on se meidän katetuotto sitten loppujen lopuksi. Eli tehdään kaikkemme, että kasvusta voisi hyvin, silloin olisi kaikki siellä kohdalla, mutta sitä ei tehdä niin kuin suin päin, vaan lasken tosi tarkasti, että mitä mikin toimenpide maksaa siellä pelloilla ja sitten mietin sitä panostuottosuhdetta. Panostetaan tosi paljon maan kasvukuntoon. Mietitään sitä, että minkälaisella koneella siellä pellolla ajetaan, että ei tehdä mitään tiivistymiä sinne ja että missä olosuhteissa siellä pellolla ajetaan ja minkälaiset on rengaskuormat ja rengaspaineet. Että se maan kasvukunnosta tulee se perusto sille sadolle. Tilan pyörittämisessä minulle on tärkeää se kannattavuus, koska sehän on tärkeintä, mitä jää sinne viivan alle. Tietysti siihen vaikuttaa se satotuotto, miten onnistuu viljelijöiden hintojen kiinnityksessä, kuinka paljon sieltä tulee satoa sieltä pellolta. Mutta sitten tietysti kiinteät kustannukset on tärkeä osa myös sitä, että minkälaisia konevalintoja tehdään ja mihin ne rahat sitten käytetään. Et ei ne välttämättä ne isot tulot, vaan ne pienet menot. Ja sitten mun mielestä on myös tärkeää tehdä sellaista kuluttajille näkyvää ympäristötyötä. Nyt erityisesti, kun pitäisi herätellä kuluttajia siitä, että ne joka päivä syö ja ne joka päivä tarvitsee sen ruoan, mitä me täällä tuotetaan heille. Ja että me tehdään kuitenkin tässä samaan aikaan kaiken aikaa sellaista tärkeää ympäristötyötä siinä ruoantuotannon ohella. Meidän tilalla harrastetaan uudistavaa viljelyä. Sillähän ei ole sellaista virallista termiä, että mitä se tarkoittaa. Et se on tavallaan joukko toimenpiteitä, mitä tehdään siinä ruoantuotannon ohella, miten lisätään monimuotoisuutta, miten huolehditaan maan kasvukunnosta. Ja perusteethan ei ole mitenkään uusia juttuja. Siellä on ne samat periaatteet, mitä on ollut jossain maanmieskoulujen oppikirjoissa, mutta niitä on vaan puustattu uusilla jutuilla. Et siellä hyödynnetään kerääjäkasveja ja muita aluskasveja ja sitten tietysti tämä luonnon monimuotoisuuden tukeminen on myös tärkeää. Ja mun mielestä sieltä on myös tärkeää tavallaan tehdä sitä kuluttajille näkyvää ympäristötyötä, että on niitä kukkapeltoja ja sellaisia. Morjesta! Mitäs sä tutkit täällä jo? Mä oon täällä tutkimassa mun maanparannusnurmea. Okei, se on varmaan tärkeä osa sun kiertoa. On joo. Ja tämähän
se eheyttää mukavasti maata. Ja tässäkin on ollut vähän sellaista, että aika viipyilevästi kuivaa. Niin nyt on kiva, että se on ollut tämä maanparannusnurmi ja se on myös viime vuonna jankkuroitu. Niin nyt olisi tarkoitus, että sit syksyllä perustetaan tähän syysrypsyrapsi jälkeen. Mitä sä oot käyttänyt? Mitä kasvilajia tässä? Tässä oli sellainen monipuolinen hiilinurmiseos niin kuin pohjalla, mitä mä sitten lantrasin. Laitoin siihen vähän lisää englanninraiheinää ja sinimailasta ja noita erilaisia apiloita ja hunajakukkaa. Esimerkiksi tässä näin, niin tää on sikuri. Se näyttää tällaiselta ihan voikukalta, mutta sillä on tosi sellainen hyvä paalujuuri tulee, joka muokkaa maata hyvin. Joo, tämähän näyttää hyvälle. Täytyy tulla sitten kasvukaudella katsoa lisää, että miltä tämä näyttää. Näin tehdään. Tässä oli mun esittelyjakso. Kiva kun olit mukana. Seuraavassa jaksossa ollaan todennäköisesti ainakin lähempänä kylväjä. Ota Follow a Farmerit seurantaa ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!